Tehdään tämmönen pieni sekoitus. Eksotiikista juomaa. Kevyt maitoa. Vartaan puolueasillista. Epic. Tää on meidän herkkukaapistamme. Sitruuna joku juttua. Tai ihan kuluu, tai ihan täysin just avattu. Kaadetaan sitä. Noin. Otetaan kaapistamme sokeria. Ja syöys. Sitten suolaa. Ja katsotaan kuinka Ui saakeli. Ja jauhoa. Ei jauhoa. Joo. Oregano. Exotic. Nyt tulee niin mukava, että tää oregano vielä kehuu siinä. Oikein mokkan näköistä juomaa. Joo, ota vielä vähän. Tois mä kuolla tähän. Oliks toi jauhoa? Mitä toi on? Ei. Pippuria. Se on pippuria. Joo. Laita sitä. En mä sitä laita. Hö. Tää usikkaa. Jos se jaksaa olla. Tää usikkaa. Seko. Lusikka, hieno lusikka. Näyttäkö? Se on pussi. Katsokaa se. Katsokaa kuinka hyvä se on. Oho. Toi saakeli jääkaa. Todella hieno lusikka sulla. Yummy. Terve meno. Mä soitan kammarille. Mitä? Mä soitan houta. Mun vuoro. Mun vuoro. Okei. Adio. Se kesti niin ottaa sitä. Kimi, miltä sinusta tuntuu? Itkettääkö? Tosiaankin jälkimaku ei oo kovin viehtova. Se joit se... Ui saakele. En mä juonut sitä kokonaan, mä heitin sen tonne. No joo, totta. Jos mä juonut sen kokonaan, niin se mun pää olisi varmaan räjähtänyt. Joten. Adios.